Tämä on Studio Helsinki-tuotanto. Jos et saa etukäteen saanut suostumusta seksiviestittelyyn, niin sä et lähetä sitä. Joo, hyvä. Ihmiset voi lähettää vaikka moi, mitä kuuluu viestin. Tällainen niin kuin lähestyminen ehkä joo, mutta se, että mitään seksuaalista flirttailevaa, vihjailevaa ei lähetetä ennen kuin siihen on suostumus. Ruututerapiassa me käsitellään TV-sarjojen ja leffojen ihmissuhteita sekä somessa trendaavia parisuhdeasioita meidän terapeuttien näkökulmasta. Meillä on Karon kanssa yhteinen vastaanotto nimeltään Uuden elämän värit täällä Helsingin Vallilassa. Mä oon Karoliina Kruuna, seksuaaliterapeutti ja terapeuttien kouluttaja. Ja mä oon Marika Rosenborg, seksuaaliterapeutti, eroasiantuntija ja tietokirjailija. Laita popparit mikroon ja hyppää seuraamme terapeutin sohvalle. Tänään meillä olisi ajatuksena jutella ruudusta, ruututerapiaa, mutta vähän erilaisesta ruudusta, eli puhutaan Instasta ja Instagramiin liittyvistä seksuaalisuuden ja ihmissuhteiden ilmiöistä. Mehän ollaan sun kanssa sellaista ikäpolvea, että me ollaan saatu elää nuoruus niin, että ei ole ollut ruutuja. Tämä on ollut ruutu. Mustavalkoinen ruutu ja pari kanavaa, mutta se niin kuin sellainen sosiaalinen media ja internet, eihän meillä ole ollut sitä meidän lapsuudessa. Et mä muistan silloin, kun mä oon ollut yläasteella, niin silloin oli ATK-luokka. Ja ATK-luokassa oli tietokoneita, jotka siellä pöhisi ja ruksutti, sellaiset valtavat laitteet. Ja sitten sinne pääsi välillä, kun jostakin armosta tuli sellainen tunti, niin sitten pääsi sinne hetkeksi ja pääsi myös internetin syövereihin. Muistan, että mun isoveli kertoi mulle, se ei ollut Google, vaan se oli joku toinen silloin meidän nuoruudessa. Niin että on tällainen, että kun sä meet sinne, niin sä voit kysyä sieltä mitä vaan, ja sieltä löytyy kaikki maailman tieto. Sä vaat, ei ole totta, että se on vähän se niin kuin tietosanakirja, mutta siellä jossain tietokoneessa se oli tosi mielenkiintoista. Ja sitten silloin oli esimerkiksi tällainen Kiss FM:n chat. Eli Kiss FM oli se radiokanava ja niillä oli tämmöinen chatti, johon me päästiin sitten iltapäivisin ja sinne pystyi kirjoittelemaan ja juttelee vaikka jonkin toisen naapurikaupungin poikien kanssa. Se oli tosi mielenkiintoista. Mutta se meidän niin suhde sosiaaliseen mediaan on ollut silloin nuoruudessa ihan erilainen kuin mitä se on nykynuorilla. Ja nyt mua itse asiassa oikeastaan kiinnostaa, että minkälainen sun suhde sosiaaliseen mediaan ja esimerkiksi Instagramiin on tänä päivänä? Se on, miten sen sanoisi, henkilökohtainen suhde on heikentynyt. Itse asiassa Instagramissa mä en ole koskaan ollut niin henkilökohtaisesti kuin Facebookissa, mihin mä liityin 2007. Ja siellä alkuun se oli, no ei ihan alkuun, mutta sitten siinä parhaina vuosina niin se oli aika paljon henkilökohtaista jakamista ja semmoista just päiväkirjamaista tietysti myös raportointia, mutta semmoista oikeasti yhteydenpitämistä ystäviin, että siitä tuli se mahdollisuus. Tietysti vielä kun elin yhden vanhemman perheessä ja olin paljon kotona kiinni lasten kanssa, niin sillä oli, mä huomasin, että sillä oli erityinen merkitys monille meikäläisistä silloin niinä vuosina. Ja sitten kun Instagram tuli, niin mä en hirveästi siitä innostunut, mikä johtuu ihan siitä, että mä en ole kuva-ihminen, mä oon teksti-ihminen. Ja mä se ei jotenkin vedä mua puoleen. Tietysti mä tykkään kaikista visuaalisesta ja kauniista, mutta se ei koskaan, kun se tuli, niin mä pitkään olin, että mä en edes liittynyt siihen. Ja lopulta, kun mä liityin siihen, niin kyllä mä suoraan sanoin, niin tein sen ammatillisista syistä, että ammatillisen näkyvyyden kanssa. Mulla on julkinen tili tällä hetkellä Instagramissa, jossa mä pääsääntöisesti postaan työhön liittyviä asioita, mutta kun mä oon linjannut sen niin, että mä myös että mulla on aika avoin linja myös mun omaan elämään. Ja mä vaikka blogeissa kirjoitan paljon ihan henkilökohtaisista kokemuksista, haluan tulla näkyväksi myös siltä puolelta, niin siellä on myös semmoisia muihin kuin työasioihin liittyviä postauksia satunnaisesti. Mutta sitten mulla on myös se, että jos multa ilmestyy kirja tai uusi korttipakka, niin sitten mulla on someassari, joka sitten mä ostan yleensä muutaman kuukauden palveluja, koska mä jumitaan sitten kuvien valitsemiseen ja kaikkeen semmoiseen, että musta on parempi, että joku tekee sen sillä tavalla, että mä maksan siitä. Joo. Mutta ei ole mitenkään, mä ymmärrän kysymyksen, että onko jotain semmoista jotenkin semmoista tunteita herättävää, niin eipä juuri. On musta tietysti kiva katsoa sun juoksupostauksia ja perheen ja suvun ja ystävien juttuja, mutta en mä niitäkään hirveän paljon siellä seuraa. Siitä ei voi tehdä mitään johtopäätöksiä, kuinka läheisiä
ihmiset mulle on, että mä oon pyrkinyt viime vuosina kuitenkin niin priorisoimaan niin live-kohtaamiset ihmisten kanssa. Entäs sä? Joo, no mä jaan aika paljon tosta, mitä sä kerrot, että mun suhde vaikka Instagramiin on tosi semmoinen jotenkin kaksijakoinen, että mä voisin jopa sanoa, että mä inhoon Instagramia, että mä haluaisin viettää siellä niin vähän aikaa kuin on mahdollista. No sitten mä tietenkin yrittäjänä tiedän, että se on tärkeä markkinointikanava, joten mä oon vähän niin kuin sen takia aika isostikin siellä. No mä oon tavannut mun kumppanin Instagramissa, Wow. että mun on pakko siitä jollakin tavalla tykätä, sehän yhdistää ihmisiä. Ja mä oon paljon löytänyt myös niin kuin läheisiä ihmisiä, ystäviä, tai että on sieltä Insta-maailmasta vaikka juoksututtuja ja juoksukavereita, ja että se yhdistää esimerkiksi juoksevia ihmisiä, että tunnistan sen niin kuin sellaiset hyvät puolet, mutta sitten se myös musta vie sitä keskittymistä ja vie ihan hirveästi aikaa ja ainakin mulle saattaa tapahtua sitä, että mä vertailen vaikka mun omia postauksia tai storeja muiden ihmisten ja että onko ne tarpeeksi hyviä ja on sellaisia paineita, että minkälaista sisältöä siellä pitäisi olla ja sitten kun mä tykkään sellaista niin kuin rauhallisesta ruutuajattomasta ajasta, että kun mä katson niin paljon sarjoja ja teen koneella töitä, niin sit musta on ihanaa, että mä voin olla ihmisen kanssa niin kuin tälleen, niin kuin me nyt ollaan tässä. Ja sitten, että mä voin myös olla täysin ilman mitään ihmisiä tai mitään visuaalisia ärsykkeitä, että se on mulle tärkeää vastapainoa. Että Se pitää sanoa, että se on sellainen ilahduttava juttu, mistä mä tykkään, että suuri osa esimerkiksi kirjapalautteista tulee Instan kautta. Okay. Että se on ketterä tapa lähestyä jotain, niin kuin itsekin teen. Jos luen kirjan, josta pidän tai näen jotain, mistä tykkään, mikä liittyy johonkin ihmiseen, niin mä mielelläni laitan palautetta ja rohkaisen ja kerron, mitä ajattelen. Ja sitten tietysti myös kaikki nämä niin kuin ammatilliset yhteisöt, niin niiden tilit on kiinnostavia niin kuin seurata. Joo. No hei, sukelletaanko yhteen Instagramin ilmiöön? Eli voitaisiin ensin jutella sellaisesta, että mä oon kuullut asiakkailtani ja tuttavilta ystäviltä sellaisesta, ja olen itsekin huomannut tämmöisen ilmiön, että parisuhteessa saattaa aiheuttaa mustasukkaisuutta ja vaikeita tunteita, ja ylipäätään se voi nostaa siihen parisuhteen keskusteluun sellainen, että jos toinen seuraa, se, että minkälaisia ihmisiä toinen seuraa siellä Instassa, että keitä ne on ja minkä verran niistä kuvista tykätään ja ehkä, että kommentoiko se toinen jonkun Insta-vaikuttajan tai jonkun Insta-tilin jotain kuvia ja että se herättää monenlaisia tunteita, niin ootko sä törmännyt tällaiseen ilmiöön? Koko ajan. Voi sanoa, niin kuin, ei kaikessa asiakastyössä, mutta niin sitten jos katsotaan niin kuin pariterapiatyöskentelyä erikseen. Ei sielläkään kaikilla ole. Sitä ei kaikki tietenkään edes ole niin kuin sosiaalisissa medioissa, mutta joillekin se on niin kuin keskeinen triggeröivä asia, johon menee tosi paljon aikaa ja jotka haavoittaa. Ja tämmöisiä niin kuin käydään keskustelua siitä, mikä on ok, mikä ei ole ok. Onko minulla oikeus ilmaista kumppanille, mitä hän saa vaikka tehdä niin kuin somemaailmassa. Tai onko minulla niin kuin oikeus tietää siitä, tai tämmöisiä, no siinä tulee jo se vertailu, mutta sitten tietysti ihan oma tämmöinen alueensa on myös sitten nämä tämmöiset erilaiset herutuskuvat, johon miehet vaikka reagoi. Mä nyt kerron tämmöisen, tämä on klisee, mutta se on totta, mikä tulee näkyväksi vastaanotolla, että kumppani voi kokea sen haavoittavaksi, että se puoliso käy tykkäilemässä ja laittamassa sydämiä vaikka johonkin uimapukukuviin. Tai ei tarvitse välttämättä olla vähän päälläkään. Joskus voi olla ihan mikä tahansa kuva, mutta se on joku ihminen, jonka toinen kokee uhkaksi. Sitten toisaalta mä tiedän, että on ihmisiä, jotka oikeasti ei voisi vähäkään niin välittää. Sittenhän mä ajattelin, että me tullaan ehkä niin enemmän juuri, mehän puhutaan aina luottamuksesta myös. Ja sitten jollakin ihmisillä vaan se luottamus voi olla niin kuin monistakin syistä niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin vahvempi, että se ei välttämättä kerro sitä suhteesta, mutta kyllä se yleensä aina jollakin tavalla ottaa kantaa myös siihen suhteeseen. Vaikka sellainen nyt, mitä mä oon kuullut, että minkä verran ihmiset käyttää vaikka aikaa siihen, että seurataan sitä, että keitä sä seuraat ja ketkä seuraa sua, koska sehän on ihan aika armoton työ, että jos sä meet katsomaan jonkun ihmisen seuraajia tai ketä hän seuraa ja sit sä käyt läpi, että no näitä ne on nyt tänään
ja sitten onko se nyt tullut uusia ja minkälainen se suhde on näihin ihmisiin. Ja jos siellä on satoja seuraajia, niin siinä saa käyttää aika paljon sitä salapoliisityötä, että kun käy näitä läpi, että minkä verran siihen menee energiaa ja aikaa ja sitten ihan sellaista niin kuin tunteiden kanssa olemista, jos sä joudut niin kuin satoja profiileja käymään läpi. Että se kuulostaa musta ihan siis äärimmäisen uuvuttavalta. Mutta sitten jotenkin, kun useinhan tällaisenkin taustalla on se voi olla sellainen, niin kuin sä sanoit, se voi kertoa joskus siitä suhteesta ja siitä, että minkä verran siinä suhteessa on luottamusta, mutta sitten tai mitä siinä suhteessa on tapahtunut, mitä se toinen vaikka on tehnyt. Että jos suhteessa nyt on ollut esimerkiksi uskottomuutta, rinnakkaissuhteita, niin sitten sitä voi niin kuin helposti ajatella, että no, että voinko mä tällaisella nyt todistaa, että onko hänellä joku toinen käymällä läpi niitä, että keitä toinen seuraa. Mutta sitten aika useinhan se liittyy sitten niinku johonkin omiin kipuihin ja omaan haavaan ja vaikka sellaiseen, että minkälaisena pitää omaa itseään ja omaa epävarmuus tai se, että onko mä riittävä ja onko mä tarpeeksi hyvän näköinen ja riitäks mä tolle toiselle ja että voiko ne kertoa jotakin siitä ne, ketä se toinen seuraa tai keistä hän tykkää tai mitä hän kommentoi, että jos mä en ole samanlainen, niin eikö se toinen tykkääkään minusta? Niin, ei tulla aina siihen vertailuun. Se vertailu on myrkkyä kaikessa. Tätäkin tapahtuu, että ihmiset voi vaatia vaikka, että pitää näyttää viestit. Mitä sä ajattelet siitä? No, kyllä mä ajattelen niin, että, että mä en oikein näe tilannetta, jossa se olisi ok. Joo. Mä tiedän, että sitä tehdään esimerkiksi, kun yksi mun erikoisalaterapeuttina on seksiriippuvuus, tällainen pakanomainen seksikäyttäytyminen, niin mä tiedän, että siinä on sellaista, että jotkut lähtee sellaiseen todella kontrolloivaan niin kuin tapaan, että näytetään puhelin ja kaikki sijaintitiedot ja että sä näytät sen, että mitä sä viestittelet kenenkin kanssa ja ihan niin kuin tavallaan läväytetään auki kaikki. Kyllä. Ja musta on se ihmisen tilanne mikä vaan, jokaisella oikeus yksityisyyteen. Ja eihän se luottamus voi rakentua sen varaan, että se rakentuu kyttäämiselle tai se rakentuu vahtimiselle tai sellaiselle kontrollille, että sehän kestää, tai siihen pystyy hetken, mutta yleensä se aina sitten vaan vie kauemmas siitä aidosta luottamuksesta. Että jos sellainen tarve herää vaikka, että no hei sä haluaisit katsoa sen toisen puhelinta, niin mä toivoisin, että jokainen ottaisi siinä muutaman hengenvedon ja ottaisi vähän aikaa ja happea ja miettii, että onko se nyt se paras tapa ja että mikä se tunne siellä taustalla on ja että voisiko sitä lähteä ratkaisemaan jollakin muulla tavalla kuin se, että sä luet ne viestit tai vaadit toista näyttämään, että mitä kaikkea siellä puhelimessa tapahtuu. Eli nämä kaksi asiaa, viestien lukeminen tai sijaintitietojen jakaminen, niin onko nämä semmoisia, että sä et näitä tarjoa esimerkiksi seksuaaliterapiassa? En tarjoa. Mä tiedän, että jotkut sitä tarjoaa vaihtoehtona ja se, että voi ottaa vaikka kumppanin puhelimen ikään kuin hallintaan, että näkee kaiken, mitä siellä tapahtuu, mutta mä en näe, että se on millään tavalla hoitavaa ja eteenpäin vievää. Joo. Niin, jos jutellaan hetki vielä siitä, että on ne sitten alastonkuvia, tai harvoin niistä on alastonkuvia, mutta ne on bikinikuvia, ne on jotain sellaisia salikuvia tai tyylikkäästi aseteltuja lomakuvia ja ihmisiä, joita sä et tunne, ja sitten niitä mennään tykkäämään ja kommentoimaan, ja sitten sun kumppani näkee sen, niin mitä sä ajattelet, mitä sä ajattelet siitä? Tai miten sen asia voisi ottaa esimerkiksi puheeksi parisuhteessa? Jos se ei ole mikään ongelma, niin siitä ei tarvitse tehdä ongelmaa, mutta jos se herättää vaikka itse sitä epävarmuuden tunnetta tai se tuntuu jollakin tavalla pahalta ja sä mietit jatkuvasti, että minkälaista se kumppanin somekäytös on siellä Instassa, niin miten sellaista voisi ottaa puheeksi suhteessa? Kyllä mä ajattelen, että tässä maailmassa, jossa me eletään somemaailmassa, niin se on niinku yksi sellaisia asioita, mistä on hyvä suhteen alussa jo puhuu. Voi miettiä se, että mikä musta tuntuisi hyvältä tai pahalta, jos kumppani tekisi niin. Ja sitten voidaan vaikka, tässä kohtaa voidaan vertailla vaikka sitä, että mitä tämä niinku herättää. Että onko tämä niinku meidän kokemus tästä sama. Ja kyllä mä ajattelen, että rakastavaan läheiseen ihmissuhteeseen kuuluu se, että otetaan niinku toisen tunteet huomioon. Mutta tietenkään se ei voi olla niinku kontrollointia. Eihän kukaan toinen ihminen tässä maailmassa voi tehdä niinku päätöksiä mun puolesta mistään mun käyttäytymisestä. Mutta jos mä haluan pitää yllä hyviä ihmissuhteita, niin mun pitää itse ottaa vastuuta niinku siitä, että miten mä niinku toimin siinä. Ja jos toinen on sitten tunnehaavoittuva ihminen, joka jotenkin menee pois tolaltaan tai jonka niinku hyvinvointiin ratkaisevasti vaikuttaa se, että niinku mun sosiaalisen median käyttäytyminen, niin kyllähän sit niinku pitäisi puhua.
Mä en tarkoita sitä, että se pitää vaikuttaa niin, että sitten mä teen niin kuin toinen haluaa, koska se helposti eskaloituu ja niin kuin, siitä voi joutua niin kuin monenlaisiin ongelmiin. Mutta voi kysyä itseltä, tietysti mä teet, että se niin kuin tärkeä kysymys itseltä on se, että mitä tarvetta minussa palvelee se, että mä haluan laittaa vaikka sydämiä jonnekin tiettyihin kuviin. Tai että mitä mä saan siitä, mikä on niin kuin se mun tarve tehdä niin, tai kommentoida jotakin. Onhan siellä valtavan niin kuin iso alue, mitä siellä voi tehdä, mikä kestää päivänvalon ja mikä ei. Ja niin kuin näin. Mutta en mä tiedä. Kyllä mä niin ajattelen, että elämä tässä suhteessa oli helpompaa ennen niin kun nämä sosiaalisen median niin kanavat tuli niin tältä osin. Ne on tuonut paljon tosi tärkeitä, rikastuttavia asioita meidän elämään, mutta osalle ihmisistä ne kyllä ne kuormittaa paljon. Niin kuormittaa, joo. Ja se, että aika monihan unohtaa sen suhteessa, että olisi tosi tärkeä se pelisääntökeskustelu siinä alussa, että mitkä on ne meidän suhteen rajat, mikä tässä suhteessa on ok. Monihan tulee, että kun suhde alkaa, niin silloinhan se käyttäytyminen on jotain, niin on jonkinlaista käyttäytymistä. Sitten kun se suhde alkaa, niin sehän ei voi mennä niin, että sitten vaan jatketaan siinä samalla, mitä on ollut aiemmin. Joskus se voi olla ihan vaan tällainen, että on vaan tottunut siihen, että se on sellainen sun ajanviete. Sä selaat sitä Instaa, sä kattelet, sä tykkäilet, sä kommentoit ja se ei ole sen isompaa. Ja sitten kun sä oot suhteessa, niin sä ikään kuin jatkat sitä samaa käyttäytymismallia ilman että sä kyseenalaistat, että onko tämä nyt tässä tilanteessa ok. Ja tämän kyseenalaistaminen olisi musta, se ei tarvitse tarkoittaa sitä, että sen pitää loppua, mutta se ei niin kuin miettisi, että no miksi mä, niin kuin sä sanoit, miettisi, että miksi mä teen tätä, että mikä sen tykkäyksen tai kommentin taustalla on. Mutta se tosiaan voi olla joskus vaan tämmöinen, että sä niin kuin toistat sitä samaa käyttäytymismallia ja tapaa, mitä on ollut aiemmin, vaikka sinkkuna, jolloin se on ollut ihan täysin todennäköisesti ok. Ja sitten mä ajattelen, että se kumppani, jota tämä häiritsee, niin sehän olisi tosi tärkeää, että hän kertoisi siitä, että miltä se tuntuu. Että mitä tunteita se herättää, mihin se itsessä kolahtaa, eikä niin, että se tulee sitä kautta, että mä vaadin, että sä lopetat sen tai voisitko sä lopettaa sen, vaan enemmän siitä omasta tunteesta käsin. Ja sitten mietit, että okei, että tämä tuntuu musta nyt tältä, täällä on sulle tämmöinen merkitys, no mitäs me nyt sitten voitaisikaan yhteensovittaa. Ja tietysti se ottaa yleensä kantaa myös siihen, että miten siinä suhteessa ne tarpeet tulee täytetyksi, että jos sä kaipaisit vaikka enemmän huomiota sun kumppanilta, etkä saa sitä ja samaan aikaan sä niin kun näet, että ne sydämet lentelee siellä jossain muualla, niin se todennäköisesti vielä niin triggeröi lisää siinä tilanteessa. Kyllä. Ja mitä ne sitten, ne itse asiassa, miten niitä sydämiä myös luetaan, että mikä merkitys niillä niin kenellekin on. Sillä voi olla tosi suuri ero. Aivan. Ja osalla ihmisistähän se voi olla se tavallaan se merkitys, mikä tällaisen käyttäytymisen taustalla on. Niin osalla ihmisillähän se voi olla sooloseksin itsetyydytyksen väline, tai että käyttää sitä siihen, mutta ei missään tapauksessa kaikilla. Et kaikillahan siinä ei ole sellaista seksuaalista motiivia tai tarkoitusta. Et sehän voi olla ihan vaikka tapa käsitellä tunteita, että sulla on vähän jotenkin vaikea olla ja sä et oikein pysty sitä. Eli mennään taas tunnetaitoihin, mistä me aika usein puhutaan, että sä et oikein pysty sen kanssa olemaan, niin sitten sä siirrät sen taas niin kuin välttelykäyttäytymistä ja on paljon helpompaa kommentoida ja scrollailla Instassa ja tykkäillä kuin se, että sä käsittelet sitä, miltä sun oikeasti tuntuu. Tai sitten, että hakee sellaista hyväksyntää. Että hei, toi tykkäsi nyt tästä mun kommentista, toi vastasi tähän mun kommenttiin, toi alkoikin seuraamaan mua, niin sit saa vahvistusta itselle, että hei, että mä oon hyvä tyyppi ja musta tykätään ja mä oon näkyvä. Ja nämä asiathan ei liity siihen parisuhteeseen tai kumppaniin musta millään tavalla, että nämä on semmoisia niin kuin omia henkilökohtaisia motiiveja sen käyttäytymisen taustalla. Ja sekin voi auttaa, että avaa näitä, että kun löytää se, että hei, miksi mä toimin näin, niin sitten kumppani voisi olla helpompi olla sen asian kanssa, kuin jos vaikka ajattelee, että no toi ei halua katsoa mua, se haluukin katsoa sitä Instaa, tai mä en riitä tolle, se tykkää ton näköisistä ihmisistä. Niin, sitten mennäänkin jo aika niinku herkälle alueelle, jos mietitään, niinku, että tämä niinku seksisuhde omaan itsen ja niinku itsetyydytys, sooloseksi, niin ajattelet sä, että niistäkin pitäisi puhua avoimesti, että onko se ok niinku runkata jollekin kuvalle, jonka ihmisen tuntee, kuin että se on vaan joku kuvastosta joku tyyppi. Pitääkö tämmöiselle olla niin kuin lupa suhteessa? No mä
ajattelen, että jokainen saa antaa sen luvan just niille asioille, mikä tuntuu itsestä hyvältä, että mehän ei voida oikein ylhäältä päin sanoa, että no tällaisille asioille pitää antaa lupa. On varmaan tosi paljon ihmisiä, joille tämä ei ole ok, mutta sitten taas on ihmisiä, jotka suhtautuu siihen, että tykkäilee tuntemattomien instakuvista tai selaa niitä, että se voi olla niin kuin, että se on samanlainen, se on niin kuin pornoon verrattavissa oleva asia, eikä se ole sen ihmeellisempi. Et ehkä siinä olisi just tosi tärkeää kuunnella sitä kumppania, että miltä se hänestä tuntuu. Mutta niin, sitten kyllä mä siis suosittelen kaikille sitä, että jokainen puhuisi suhteessa sooloseksistä ja siitä, että et onko sitä ja ei tarvitse mennä yksityiskohtiin ja ei tarvitse kertoa, että mitä silloin tekee tai mitä silloin ajattelee. Mä en edes sitä en välttämättä suosittele, mutta että se olisi kuitenkin asia, josta on puhuttu ihan samalla tavalla kuin puhutaan muistakin asioista. Että se voisi olla myös osa sitä pelisääntökeskustelua, vaikka mä en ajattelekaan niin, että toinen voisi vaikka jotenkin määritellä, että hei, että sulla ei saa sooloseksin aikana olla tällaisia ajatuksia tai sulla ei saa olla sooloseksin aikana tällaista käyttäytymistä, mutta että kuitenkin se olisi asia, että se asia olisi jollakin tavalla ollut pöydällä. Kyllä. Eli oikeasti siis sekin puhuminen on se meidän tärkein käyttöliittymä. Me ei jotenkin voida korvata, no kai se voi kirjoittamalla voi joskus korvata, jos tuntuu vaikealta ilmaista sanoilla itseensä. No, joo, siis voi, toki, että kyllä niin kuin ehdottomasti voi, tai laittaa ääniviestiä tai laittaa kirjoittaa niin kuin tälleen ihan siis, ei puhelimella tai koneella, vaan ihan niin kuin käsin kirjoittaa jonkun viestin toiselle, että jos tuntuu, että se on vaikea sanoa sanoin. Mutta kyllä, niin, taas me päästään siihen, että sekin, kun tässä puhutaan myös siitä, että ihmisillä on kauheasti sellaisia oletuksia, että me annetaan joku merkitys sille asialle. Että nyt se tykkääminen tai kommentoiminen tarkoittaa jotakin kauheata. Ja sitten se voi olla paljon arkisempi tai pienempi asia. Se ei oikeasti olekaan niin kauhea asia. Mutta molemminpuolisesti niin kuin rajojen kunnioittamista mun mielestä tässä asiassa. Että ei rajoittaen, vaan sellaista yhteistä kompromissia löytäen. Vai miten sä ajattelet, ollaanko me tässä samoilla linjoilla tästä tämmöisestä meidän yhteenvedosta tästä aiheesta? Kyllä, joo. Ja kyllä niin kuin viime aikoina mun vastaanotolla on kyllä niin kuin erityisesti vielä enemmän kuin Instagram, niin on tullut tämä Instagramin sisarus, tämä Threadsi esiin. Ja siellä, siis mä en ole siellä, enkä tiedä ihan miten se toimii, mutta on kuullut siitä niin kuvauksia. Ja siellä kai sitten on kanssa, no onhan tietysti muissakin somemedioissa on eräisiä ryhmiä, mutta se, että se ei ole kiva, että jos sä löydät sun kumppanin vaikka jossain sinkkuryhmässä kommentoimassa jotain niin kuin tyyppiä, ja sä oot ihan silleen, että mitä sä täällä teet, tai että siellä on tämmöisiä ketjuja, että lähetä kuva itsestäsi saunan jälkeen terassilla meille muille täällä ihaltavaksi. Ja sitten yhtäkkiä näet, että siellä onkin sitten joku sun niin kuin kumppanin niin kuin kuvia, niin se voi tuntua todella loukkaavalta. Niin voi. Kyllä sitä niin kuin aika usein parisuhteessa sitä omaa somekäyttäytymistä joutuu jollakin tavalla vähän muokkaamaan, vähän miettimään, että hei, että onko tämä nyt enää tässä tilanteessa ok, miten mä toimin. Vaikka se ei saisikaan mennä sellaisen rajoittamisen kautta, mutta se, että se voi vaatia vähän sitä, että vähän niin kuin miettii, että miten Suomessa toimii ja onko se nyt tässä tilanteessa sopivaa. Niin, ja mihin mä niin kuin sitä tarvitsen, niin kuin, että mitä se mussa palvelee. Ja eikö se niin kuin ole sitä toisen arvostamista ja rakastamista, että haluaa toimia sillä tavalla, että molemmilla olisi hyvä ja turvallista olla siinä suhteessa. No on kyllä. Ja ehkä se ei me näköjään ihan vielä oltukaan valmiita päästä tästä aiheesta, koska mulle tuli vielä mieleen se, että just sitä toisen arvostamista, rakastamista on myös se, että menisi hetkeksi sen toisen saappaisiin ja toisen asemaan, koska useinhan me sallitaan itsellemme paljon enemmän kuin mitä me sallitaan toiselle. Et mä usein kysyn tälläkin sohvalla, että hei, että jos sun kumppani tekisi sulle noin, jos sulle tapahtuisi noin, niin miltä se susta sit tuntuisi? Kyllä. Ja sit voi tullakin se hetken hiljaisuus, että hei, että niin, totta. Itse asiassa kyllä musta saattaisi tuntua aika pahalta, jos hän kommentoisi joihinkin sometileihin näin, tai jos hän tykkäilisi, jos hän tekisi näin. Että sit sitä voi olla, niin kuin, se voi olla helpompi löytää sellainen myötätunto, kun miettii sitä niin kuin itsen kautta. Kyllä. Olenko minä sellainen kumppani, jonka minä itselleni haluaisin? Niin, juuri tämä viisaus. Kyllä. No mut hei, mitäs sitten meidän listalla oli vähän muutakin. Mitäs tällaiset ulkonäkövaatimukset? Mä oon kuullut myös sellaisesta, että
tällaiset niin kuin listaukset siitä, että mitä odottaa kumppanilta. Ei välttämättä edes ulkonäköön liittyen, mutta mitä odotetaan kumppanilta, että mitä hänen tulisi olla, mitä hänen tulisi edustaa. Ja mä oon törmännyt tällaiseen, että on tämmöinen, mä mietin ihan mitä se meni, koska mulla on vaan tämä 666 nyt mielessä. Eli tällainen ajatus siitä, että naiset, nyt me puhutaan aika heteronormatiivisesti tässä yhteydessä, mutta heteronaiset, naiset, jotka etsii miehiä kumppaneiksi, he toivoo kumppanilta 6 feet tall, eli mitäköhän tämä olisi, onko se joku 180 pitkä, ehkä voisi olla suunnilleen tällainen, ja 6 inches, eli peniksen koko. Mun piti ihan laskea, että kuinka paljon se on sitten noin niin kuin 15, vähän päälle 15 senttimetriä pitkä penis, ja sitten on vielä 6-figure salary, ehkä suunnilleen näin, eli se, että sulla on 6-numeroinen palkka. Eli toivotaan pituutta, peniksen kokoa ja sitten paksua lompakkoa. Kuka tämä? Kumpa se olisi joku yksi ihminen, joka voitaisiin osoittaa, että hän tuolla. mutta ilmeisesti se on tämmöinen ainakin tuolla niin kuin maailmalla ilmiö, että tällaisia toiveita naisilla on. Niin mitäs tällainen sussa herättää? Vastenmielisyyttä. Ensinnäkin. Todellakin. Se, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan tämmöisistä asioista. Me mennään nyt taas sinne semmoiselle, mikä on elämän tarkoitus, mikä on merkityksellistä elämää, mitä tarkoittaa tunneyhteys, mistä puhutaan, kun puhutaan rakastumisesta tai vetovoimasta. Tämä on tämmöistä tosi, jälleen kerran tämmöistä splittaavaa tämmöistä, jos mietitään sitä heteronormatiivisesta mielestä tai näkökulmasta, että mikä tekee vaan sitä railoa. Kuka meistä on täydellinen? Niin. Ja mulla on mielessä... Ja sitten toisaalta haluan sanoa vielä, sanon vielä sen, että eihän nuo asiat myöskään edusta kaikille täydellisyyttä. Jotenkin tosta mulle tulee ihan sellainen tosi surullinen olo ja niin semmoinen jotenkin pinnallinen, ehkä ilmiselväkin sana. Mulla on mielessä siis semmoinen, se on varmaan joku meemi tai joku tämmöinen, mutta sellainen, että se mies on ikään kuin pelkkä se penis, että siinä on sellainen penis ja sitten sillä on jalat ja se kävelee semmoisena peniksenä, niin jotenkin tollainen, että kuka haluaa kumppaniksi ihmisen, joka ei ole mitään muuta kuin että sä oot pitkä, sitten sulla on joku tietyn kokoinen penis ja sitten sulla on se, että sulla on rahaa, niin minkälaista olisi elämä sellaisen ihmisen kanssa, joka pituushan, mitä se kertoo ihmisestä. Eihän se ja sitten se, että peniksen koko, mitä se kertoo ihmisestä ja miten siihen voi rakentaa sellaista toimivaa parisuhdetta. Ja sitten samoin se paksu lompakko, että kuka haluaa olla ihmisen kanssa, jos on vain nämä ominaisuudet tai tällaisia asioita. Että niin, että jos se on se elämän keskeisesti vaikuttava asia, vaikka tietysti mä ymmärrän, että me kaikki tarvitaan rahaa, että me ollaan turvallinenkin olo, mutta se, että jos se on se keskeinen asia, mikä johdattaa elämää. No, me tiedämme myös seksuaaliterapeuttina, että se peniksen ulkoiset ominaisuudet ei ole se keskeinen asia hyvän seksielämän kannalta, vaikka ihmisillä toki saa olla mieltymyksiä senkin suhteen. Tai sitten se ikuisuusaihe, se kuinka pitkä pitää olla. Mehän voidaan ihan hyvin miettiä naisten kohdalla näitä, että puhutaan lantiovyötärösuhteesta, puhuttiin joskus tai siitä, että minkälaiset rinnat pitää olla tai painoindeksi. Nythän ikävä kyllä nähtävästi taas on tulossa tämä laihuustrendi esille monien vähän parempien vuosien jälkeen. Mutta kyllähän siis nämä on tosi luotaan työntäviä. Mä ajattelen, että aikuisten ihmisten kasvatusopetus, terapia-alan ihmisten pitäisi olla enemmän äänessä siitä, pitää elämää siitä, että mikä on hyvää elämää ja mitä on kehorauha, mitä on semmoinen kehopositiivisuus, että mä voin pitää itsestäni ja että se ihmisten välinen kohtaaminen, niin se on ihan se tapahtuu ihan toisessa kohtaa kuin tämmöisissä asioissa. Niin. Joo, siis mä kuulin just viime viikolla yhdellä tosi hyvällä luennolla, mä en muista ihan tarkkaan niitä prosenttilukuja, mutta se oli suunnilleen näin, että tämä koski Yhdysvaltoja tämä tutkimus, että noin 85% naisista on täysin tyytyväisiä heidän kumppaninsa penikseen.
Ja sitten 50% miehistä ajattelee, että he ei ole riittäviä tai heidän peniksessä on jotain vikaa. Kauheeta. Niin onkin. Ja tämäkin on musta jotenkin tosi surullista. Ja ei se ole pelkästään, ei se ole tämä, niin että miten naiset suhtautuu miehiin, vaan esimerkiksi mä muistan silloin 20 vuotta sitten yksi mun tuttu, hän oli silloin sinkku, niin hänellä oli silloin tällainen, jos mä näytän tämän nyt ihan tässä, eli mulla ei sormet nyt taivun riittävästi, mutta hän oli tällainen, että kun hän laittaa kädet näin, niin tämä mitta on se, että naisen niin kuin takapuolen pitää mahtua siihen. Että hän etsii kumppania. Hän kulki. Joo. Mä toivon, että hän kuulee tämän, kun mä puhun tässä nyt. Ja mä toivon, että hän tuntee ehkä jonkun piston sydämessään. Mä muistan, kuinka ikävältä se tuntui, kun hän saattoi baarissa kulkea nämä sormet. Älä viitti. Sormet tälleen. Siis mikäköhän toi mitta on 15 senttiä. No mulla on tietty pienemmät kädet, hän on ehkä 20. Mutta se, että hän kulki baarissa tälleen ja katsoi, että osuuko ne sormet nyt siihen ja että mahtuuko sen naisen takapuoli siihen. Ja jos mahtuu, niin sitten hän voi harkita tätä kumppaniksi. Ja hän sitten kyllä löysi sellaisen ihmisen, joka mahtui tähän hänen sormiensa väliin. Mä en tiedä, onko he enää yhdessä. Mutta jos tällaisesta niin kuin lähtee rakentumaan se, että se niin kuin toimiva parisuhde, niin se toimivuus on aika heikoilla. Vai miten sä, niin kuin, onko sulla joku kokemus siitä, että minkälaiset asiat on tehnyt sen, mitkä asiat tekee sellaisen toimivan parisuhteen tai mitä siihen tarvitaan, että kun ihmisillä on tällaisia listoja, joskus ne on ollut tosi pitkiäkin, 20 kohtaa, että mitä sä haluat siltä kumppanilta, mutta pystytäänkö me listaamaan niitä jollakin tavalla, että mitä siihen tarvitaan? Mä tykkään, mä oon lista-ihminen, mä tykkään erilaisista listauksista, mutta en mä tommosista listoista tykkää. Mä käytän myös niinku pariterapiassa usein niinku tehtävinä tehdä jotain harjoituksia, niin no tämmöistä niinku perus niinku tietysti rakkauden kieli, Gary Chapmanin niinku listaa voidaan niinku miettiä, että mitkä on niitä tapoja, millä haluaa tulla rakastetuksi, mitkä on niitä tapoja, millä osoittaa toiselle rakkautta. Mutta sitten mä niinku ajattelen, että myös niinku tämmöiset, mistä niinku puhutaan niinku luovuttamattomista arvoista, mutta ne on ehkä sitten vielä enemmän sit ihmisille, jotka etsii sitä parisuhdetta, niin mä ajattelen, että on tosi tärkeää miettiä, että onko semmoisia asioita, mistä ei ole valmis neuvottelemaan. Että ei kaikilla, jotkut on joskus sanonut, että ei mulla, että mä pystyn neuvottelemaan kaikista, mutta sitä voi kirjoittaa itselle, että onko semmoisia asioita, mitkä olisi niinku totaalisia niinku poissulkuja sitten, että jos mä tapaisin jonkun ihmisen, että tämä olisi siinä. Ja näähän on yleensä siis tämmöisiä asioita, jos on vaikka nuori ihminen kyseessä, niin puhutaan vaikka, että haluaako lapsia vai ei. Se on aika selkeä. Mutta se voi olla myös uskontoon liittyvä. Se voi olla ideologiaan tai ruokavalioon liittyvä. Nykyään vegaaneillekin on omia deittisaitteja. Se voi olla, että asutaanko maalla tai kaupungissa. Se voi liittyä päihteisiin. Käytetäänkö päihteitä vai ei, tai mitä päihteitä käytetään. Tai että joku tämmöinen asia, mikä on niin tärkeä itselle, että ei näe itseään jotenkin tekemässä kompromissia sen kanssa. Ja uskaltaisi puhua niistä asioista sitten vaikka ekoilla treffeillä. Ja uskaltaisi myös kuulla, mitä se toinen sanoo. Että jos sä haluat niitä lapsia ja se sun deitti ei halua, ja vaikka se olisi kuinka kuuma, ja sä ajattelet, että kyllä sä vielä käännät sen pään, niin kyllä mä ajattelen, että on ehkä parempi jättää ne treffit siihen kuitenkin niihin ensimmäisiin. Jokainen tekee valinnan, että mitä siinä tapahtuu, mutta tämmöisiä, olen kuullut paljon tarinoita siitä, miten ihmiset on jotenkin ajatellut, että kyllä ne kääntää toisenpäin ja kyllä se mieli vielä muuttuu ja ei toi nyt niin paha asia ole. Ja sitten sä havahdut vuosien kuluttua siinä, että ei tässä mitään muutosta ole tapahtunut, mutta mä hylkäsin itteni tässä kohtaa, enkä mahdollistanut itselleni ehkä sellaista elämää, mitä mä olisin halunnut elää. Tämmöisiä kumppanin valintaan liittyviä tämmöisiä, tietysti voidaan aina puhua myös siitä, mitä temperamentti on. Nähtävästi näyttää siltä, että samankaltaiset ihmiset, että niillä on helpompi elämä yhdessä, koska jos sulla on samat tarpeet kuin sun kumppanilla, niin tietysti helpommin täytätte niitä, koska silloin se on yksinkertaista. Mutta jos teillä on erilaiset tarpeet, mä puhun mistä tahansa asiasta, mihin voi liittyä tarpeita, niin se vaatii enemmän kompromissia. Myös se, että miten se menet temperamenttien alla, vaikka introversio ja ekstroversio, mistä sä kuormitut, haluat sä vapaalla levätä rauhassa kotona vai pörrätä muiden ihmisten kanssa, on semmoisia, että mitä enemmän on sitä erilaisuutta, niin sitä enemmän sitten täytyy jotenkin sopeuttaa
niin kuin sitä käyttäytymistä. Että tällä tavalla ajattelee, että listoja voi niin kuin käyttää myös tälleen niin kuin hyvään, mutta tuommoisiin niin kuin materialistisiin tai tuommoisiin niin kuin annettuihin ominaisuuksiin, joihin me ei voida vaikuttaa, niin mun mielestä se on kyllä niin kuin tosi tylyttävää. Niin on, joo. Ja mä oon samaa mieltä listoista. Mä tykkään myös itse listoista. Mulla on täälläkin listoilla ranskalaisia viivoin asioita. Mä käytän niitä tosi paljon. Sehän on itselle sellainen, että sit sä, sä asetut se äärelle. Se selkiyttää sulle itselle. Se pakottaa vähän siihen, että no sä itse mietit tätä itsesi kautta, että mitä sä toivot. Musta se oli tosi ihanaa, että sä toit nämä arvot. Ja myös sellaisen, mä ajattelen, että sellaisen arjen. Ehkä sellainen kysymys, että minkälaista arkea sä haluat elää. Just, joo. Koska aika harva haluaa, no okei, jos se on tosi tärkeää, että se mies ylettää ottaa sieltä ylähyllyltä niitä tavaroita ja se sun arki on sitä, että sä tarvit jonkun ihmisen, joka poimii niitä sieltä ylähyllyltä, niin ehkä sitten helpommalla pääsee sen keittiöjakkaran kanssa elää. Just sanoa, että Ikeaa ja ostaa se keittiöjakkara ja sit voi ostaa vibraattorin tai dildon, koska siinä sä voit määritellä täysin, minkä mittainen se on ja sit jos se raha on tärkeä, niin hanki itse omat rahasi. Niin, jo, kyllä, ehdottomasti, juuri näin. Niin, että ehkä kuitenkin just sen kautta, että vaatimukset ja listat sikseen ja kohdataan jokainen ihminen sellaisena kuin hän on ja että vähän miettisi sitä, että mikä on itselle hyvää elämää ja arkea. No hei, mitä sitten sellainen, mihin me ollaan todennäköisesti molemmat törmätty niin kuin useampiakin kertoja. Tai ainakin mä muistan silloin, kun mulla oli Insta oli julkinen. Nykyään mulla on niin kuin yksityinen tili. Mutta silloin, kun mulla oli julkinen se ja esimerkiksi silloin, kun Facebook oli ollut vasta hetken aikaa, niin, ja mä oon seksuaaliterapeutti ollut kuitenkin tosi pitkään, 18 vuotta, niin silloin mä sain Facebookin ja Instan alkuaikoina tosi paljon tällaisia, no mä kutsun niitä törkyviesteiksi, eli seksuaalista häirintää Instassa tuntemattomilta ihmisiltä. Tuli ehdotuksia ja tuli kysymyksiä ja joskus jopa jotain niin kuin dickpikkejä ja kuviakin, niin mitä sä tällaisesta ajattelit? Onko tämä sulle tuttu teema? Se postin saaminen tai halua sometilien kautta. Niin. Joo, jonkun verran olen sitä saanut, mutta en niin kuin häiritsevissä määrin. Tiedän, että osalle ihmisistä sitä tulee ihan hirveästi ja se tietysti sitten niin kuin voi saada aikaan sen, että pitää niinku rajoittaa sitä niinku näkyvyyttä ja niinku muuta. Mä ajattelen, että se on aina toisen niinku rajojen niinku rikkomista, että lähetetään jotain semmoista, minkä niinku loukkaavaa materiaalia. Ja joo, ehkä kaikille ei ole sitten niin selvää, että mikä on loukkaavaa materiaalia tai että mitä sananvapaus tarkoittaa, mutta ehkä me tuossa kohtaa, niinku, kai me puhutaan niinku sit seksuaalikasvatuksesta myös ajattelen, että kaikki ei ole sitä saanut. Tai sitten on ehkä niitäkin, jotka ei siitä välitä. Mitä sä teit sitten, jos sä sait tämmöisiä? Siis deletoit sä ne vaan vai reagoit sä niihin jotenkin? Tai mitä siinä tapahtui? Jostakin mä taisin tehdä ihan rikosilmoituksenkin, koska se oli niin häiritsevää ja toistuvaa ja tuli eri kanavia pitkin, että kyllähän mä sitten niinku blokkasin nämä ihmiset ja estin ikään kuin, että he ei pysty ottamaan yhteyttä, mutta sitten jos se ihminen ottaa eri kanavia pitkin soittajan ja sähköpostitse ja Instassa ja Facebookissa ja niin kuin joka paikassa. Niin. No nyt sitä ei viimeisinä vuosina mä en ole juurikaan tällaista itse saanut, mutta mä kysyin tätä ihan mun Instassa ihmisiltä, että miten he tämän kokee, ja mä olin kyllä todella järkyttynyt siitä, miten paljon mä sain niitä viestejä ja minkälaisia. Mä sain ihan kuvakaappauksia, että minkälaisia ne viestit on. Ne oli niin kuin törkyä kertaa 100, ja se oli ihan erilaista kuin silloin, mitä mä sain. Että sellaista niin kuin suoria kuvailuja siitä, että mitä haluaisi tehdä toiselle seksuaalisesti, tosi pitkiä viestejä, jotka on varmaan lähtenyt 1000 eri ihmiselle, treffiehdotuksia, lahjojen lähettämistä kotiin, ihan niin kuin tavallaan siihen omalle työpaikalle, nyt sitten ihan mennyt niin kuin live-yhteydenottoihin, että työpaikalle tunkeutumista ja toki niin kuin kuvia vartalon osista ja tällaista, mutta se oli tosi törkystä ja tosi järkyttävää. Niin on. Että niin tämmöisiä massapostauksia häiritään niin kuin useampia ihmisiä. Toisaalta se nyt tietysti voi ehkä jollakin tavalla olla lohduttavaa, että ei ole yksin jonkun kohde, en tiedä, mutta se siis täysin niin kuin tuomittavaa. Varmasti tosi vaikeita tunteita
herättävää. Ja jälleen kerran herättää niin kuin kysymyksen siitä, että mikä on se tarve. Tähän mä aina palaan niin kuin näillä ihmisillä niin kuin tuottaa tämmöisiä viestejä ja lähettää niitä. Mitä se palvelee? Niin, sehän se, että kyllä mä siis niin kuin sä sanoit, että siellä niin kuin se juuret on varmasti siinä, että nämä ihmiset on ihan hukassa sen, että mitä on tasapainoinen seksuaalisuus ja miten lähestytään toista ihmistä ja mitä mä teen tämän näiden mun omien seksuaalisten tarpeiden kanssa. Että ollaan niin kuin aivan hukassa, koska ei ole saanut sitä seksuaalikasvatusta eikä minkäännäköistä oikeanlaista mallia ja sellaista yksinäisyyttä. Varmaan tosi paljon on sitä yksinäisyyttä ja ihan seksuaalisia tarpeita ja sitä, että sulla ei oikein ole kumppania ja keinothan tähän täysin väärät. Ja tässä niin kuin, pakkohan tässä on ollut joku semmoinen, että joskus ehkä joku saattaa tarttua tähän. Että kun se lähettää sadoille ihmisille, niin ehkä sieltä joskus tulee joku sellainen myönteinen tai semmoinen, niin kuin, että hei, että tämä voisikin olla jotenkin mahdollista ja että sit sitä kannattaa niin kuin jatkaa. Ja varmasti siellä sit on myös jollakin, se ei välttämättä edes liity millään tavalla siihen seksiin, vaan se on vallankäyttöä. Niin aina ei ole niin se seksuaalinen tarkoitus, vaikka se voi sisältää siihen liittyviä asioita, vaan se voi olla jotain niin sheimaamista tai muulla tavalla niin kiusaamista. Niin, siis se, että sä saat sillä toisessa aikaa ehkä jonkunlaisen reaktion, että sä välttämättä itse sitä näe sitä reaktiota. No kaikkihan ei suhtaudu niihin, joillekin se on vaan silleen, että no mä vaan sivuutan tämän ja että ihan sama, näitä nyt tulee ja mä poistan nämä heti ja näin, niin kuin mä en anna näiden vaikuttaa muhun. Mutta sitten varsinkin, jos miettii nuoria, niin kuin, että he saa tällaisia viestejä, että kuinka niin kuin hämmentävää ja hirveältä se voi heistä tuntua ja heillä ei välttämättä ole ketään ihmistä, jonka kanssa tästä voi puhua. Totta. Että se niin kuin, sieltä niin kuin jollakin varmasti on siellä se ajatus, että tällä saa nyt niin kuin todellakin aikaan toisessa ihmisen reaktion, jonkun ikävän reaktion ja sitten nauttii siitä, että sä voit saada sellaisen aikaa. Että niin kuin sanoit, että just, että mikäköhän, mitä siellä on, mitkä ne motiivit siellä taustalla on ja ne on varmaan aika moninaiset. Kyllä, ja sitten lasten ja nuorten suojaaminenhan on tärkeää ja siinä tietysti niin kuin myös niin kuin lainsäädännöllisin keinoin ja sitten tietysti niin kuin pitämällä niin kuin esillä sitä, kuinka tärkeää on puhua kaikista niin kuin ikävistäkin asioista, ettei jää niiden kanssa yksin. Ja sitten varmasti joillakin saattaa niinku ehkä ruokkia tällaista näitä, jotka lähettää näitä viestejä, että jos se on julkisuuden henkilö tai se niinku Insta-tili on, että sinne voi kommentoida niihin postauksiin ja sitten nämähän usein niinku, myös se on heillä työtä ja se on osa sitä omaa markkinointia ja se on osa sitä niinku omaa julkisuuskuvaa, niin he kommentoi niihin myös, että jos sinne laittaa jonkun ihan neutraalin kommentin, niin he usein vastaa siihen myös. Ja että sitähän se päivittäinen työ voi olla, että sinne tulee kommentteja ja sitä vastaa. Niin joillekinhan se voi olla, että nyt tämä vastasi tähän. No hei, ehkä se vastaakin, jos mä lähetän nyt hänelle jonkun niin kuin, flirttailevan viestin tai mä lähetän hänelle suoran seksiehdotuksen niin yksityisviestillä, että ehkä hän vastaa siihenkin. Niin, että niin kuin lukee väärin sitä tilannetta. Niin, kyllä. Joo, tässä on näköjään pitkä matka kuljettavana näiden asioiden kanssa. Niin että on. Miten me tämä korjataan? Miten me ratkaistaan nyt, Marika, tämä että ihmiset lopettaisi näiden lähettämisen? No kyllä, siis meidän pitää avoimesti tuomita se. Meidän pitää tehdä sitä hyvää seksuaalikasvatusta. Meidän pitää myös niin kuin sanktioida se, että jos ihminen tekee näin, niin että hänelle tulee siitä jotakin seuraamuksia, että hän voi kantaa vastuunsa siitä, mitä hän on tehnyt. Niin ja nythän kun on tämä uusi seksuaalirikoslaki, niin se voi myös olla ihan laitonta tällaisten viestien lähettäminen, että jokaisella on oikeus lähteä viemään sitä asiaa eteenpäin ja tekemään siitä rikosilmoitus. Vaikka se ei olisikaan laitonta, niin siihen kannattaa se voi silti tehdä ja sitä kannattaa lähteä viemään eteenpäin, että sitten se on poliisin tehtävä arvioida, että onko se niin rikos vai ei, mutta se, että sitä saa olla omalla puolella tässäkin asiassa ja kannattaakin olla. Just niin. Kyllä. Ja nyt kun meillä on tämä podcast, missä me puhutaan seksistä ja me puhutaan tässä asiassa, niin mä ajattelen, että tämä on niin kuin ihan parasta mahdollista seksuaalikasvatusta, koska kun näähän on lähtenyt kaikki tällaiset asiat osittain siitä, että ihmiset ei ole saanut tietoa ja ei ollut mahdollisuuksia puhua ja ei ole kuullut sitä sellaista niin myönteisen seksuaalisuuden mallia. Ja sitten kun se on ihan vinksahtanut siellä omassa päässä tai se on niin kuin ihan täys musta aukko, että mitä sellainen toista kunnioittava ja itseä kunnioittava seksuaalisuus on, niin siitähän ne lähtee. Että ihanaa, että me saadaan puhua tästä asiasta. Tämä on musta tosi etuoikeus. Joo,
Niin, ja puhumalla me voidaan viedä sitä, kirjoittamalla me voidaan viedä eteenpäin sitä asiaa. Ja suosittelemalla sex educationia kaikkien katsottavaksi me voidaan viedä sitä eteenpäin. Kyllä. Ja ehkä sitten semmoisena pikkuvinkkinä jokaiselle, joka miettii tällaisen viestin lähettämistä, että jos et saa etukäteen saanut suostumusta seksiviestittelyyn, niin sä et lähetä sitä. Joo, hyvä. Et se niin kuin ei ole tilannetta, jossa se olisi ok, että se voi lähettää. Kyllä. Ihmiset voi lähettää vaikka moi, mitä kuuluu viestin. Tällainen niin kuin lähestyminen ehkä joo, mutta se, että mitään seksuaalista flirttailevaa, vihjailevaa ei lähetetä ennen kuin siihen on suostumus. Se lähetetään vasta sitten sen jälkeen. Ja kerro nyt vielä, mitä se tarkoittaa, miten se suostumus hankitaan. No ensin, Jos sä haluaisit nyt lähettää mulle seksiviestin, niin mitä se tarkoittaa, että sä saisit multa suostumuksen? Mitä sä tekisit? tutustutaan ensin ja keskustellaan siitä. Sitten kun on tutustunut siihen toiseen ja se suhde lähtee syvenemään, ja molemmat tietää varmasti, että ollaan kiinnostuneita ja se päämäärä molemmilla on sama, että hei, me halutaan lähteä luomaan tässä nyt parisuhdetta ja me jopa jo ollaan parisuhteessa, niin sitten me keskustellaan siitä, että hei, että mitä sä ajattelet seksiviestien lähettämisestä, miltä se susta tuntuu, minkälainen asia se sulle on. Keskustellaan siitä. Jos siitä ollaan samaa mieltä, niin sitten siihen voi edetä. Jos ollaan eri mieltä, niin sitten ei edetä tai sitten löydetään joku kompromissi siihen. Mutta kyllähän tämä somessa sä et tunne sitä ihmistä. Jos se on joku, josta sä tykkäilet, jota sä seuraat, niin sä et ole millään tavalla voinut käydä tällaista keskustelua. Kyllä juuri niin. Kyllä. Hei, mä haluaisin vielä loppuun kuulla vähän tästä. Siis puhutaan tämmöisistä harmaa verkkari-ilmiöstä. Onko tämä sulle tuttu jotenkin? Mitä se tarkoittaa? Mistä ihmiset puhuu oikein? Joo, siis mä kuulin tästä joo ja hämmennyin todellakin, koska harmaat verkkarit edustaa mulle sellaista niin kuin pieruverkkariosastoa, että ne on sellaiset kuluneet ja rähjäiset ja niillä nysvätään kotona ja että kuka ihme niitä nyt voisi pitää seksikkäänä, mutta kuulemma jotkut pitää ehkä vähän nuorempi sukupolvi kuin me. Joo. Tai ei tämä nyt välttämättä ole mikään ikään liittyvä juttu, mutta siis mä oon kuullut tällaisesta, että nuoret kundit laittaa, heille ehkä ei ole paitaa tai sitten ehkä onkin paita, mutta heillä on ne harmaat verkkarit ja sitten heillä vähän näkyy stondista, että näkyy siellä peniksen ääriviivoja ja sitten he lähettää mimmeille näitä kuvia ja sitten naiset saattaa innostua niistä. Mutta sitten pitää olla se suostumus, että voisi No pitää olla tietenkin, niin. Joo. Nyt mä ajatellaan sellaista tilannetta, että tässä nyt on se suostumus saatu ja molemmat on ihan messissä. Seukataan tai jotain. Joo. Niin, mitä sä tällaisesta, toimisiko sulle, jos sulle tulisi tämmöinen pieruverkkarikuva? Tämä tuli niin äkkiä, että en kyllä osaa nyt. Kai se niinku riippuisi siitä, että kuka siellä verkkareiden sisällä olisi. Se on niinku se lähtökohta. Joo, mutta ei lähtökohtaisesti harmaat verkkarit ei ole sulle nyt sellainen innostava juttu. Sulle? No niin kuin mä ehkä sanoin, että mulle niin kuin kotiasu pieruverkkarit, jotka on yleensä aika nuhjuset. Mä en jotenkin osaa yhdistää siihen sellaista seksuaalista. Ainoastaan ehkä se on sehän rento. Ja silloin kun asiat on rentoja, niin ne voi olla tosi seksuaalisesti virittäviä. Olisi tosi kiinnostavaa tietää, että mikä tässä niinku, kuka tämä lähti liikkeelle? Sä et tiedä. Mä en tiedä, kuka tämän laittaa. Tämä on kuulemma ihan ilmiö, että tämä ei ole mikään sellainen yksittäinen juttu. Laitetaanko me ensi kerralla jalkaa? Harmaat verkkarit. Pitää varmaan lähteä kauppaan sitten, koska mä en omista yksiä. En mäkään omista. Harkitaan. Harkitaan, joo.